Mulle on tärkeintä yrittäjyydessä se, että mulla on aamulla hauska mennä töihin ja vielä kun lähden töistä, niin on mukava mennä huomenna. Me toimitaan Seinäjoella, koska täällä uskalletaan tehdä ja toimitaan rohkeasti. Seinäjoki on yrittäjyyden ykköskaupunki, koska yrittäjyys on täällä verissä ja se näkyy kaikessa tekemisestä. Me suositellaan Seinäjokea, koska täällä arvostetaan kasvollisia pienyrittäjiä, jotka toimii suurella sydämellä. Jos mä saisin kuvailla Seinäjokea yhdellä sanalla, niin se sana olisi lämmin.